Moro. Ostin tämmösen silakkapuntarin niin tonne pilkille kun lähen, niin tää on varmaan semmonen sopiva siihen touhuun. No ei Vaineska. Tää olisi nosturivaaka. 3000 kiloa ja ajattelin, että tehdään tuommoista pientä empiiristä tutkimusta nytten ja mittaillaan vähän noitten Farmin ja Krapanin nostureiden oikeeta nostovoimaa, mitä ne oikeesti nostaa. Tää ei oo mikään kaikista kallein vaaka, ne on semmosia tonnin vaakoja, mitkä varmaan ois ollut ihan aika tarkkojakin. Mutta me voidaan ton Kopelkon kauhan kanssa vähän taarata sitä ja kattoo, että valehteleeko se 30 kiloa vai 300 kiloa. Niin me tiedetään toi kauhojen painot aika hyvin, niin me saadaan niistä sitten päästään vähän kartalle, että kuinka tarkka toi oikeesti on, mutta eiköhän sillä nyt suurin piirtein selviä, mitä mä tässä ajan takaa. Mutta mä pistän sen kasaan ja testaan vähän, että se lähtee toimiin, niin ruvetaan sitten vähän mittailemaan. Se tuli ihan oikeesti kevät nyt sitten. Aurinko paistaa ja lämpöä riittää. Pannaan tänne patterit ensin. On tässä ainakin metallinen toi runko, että ei tää nyt välttämättä ihan pilipali systeemi ole. Olikohan tässä 10 kiloa toi tarkkuus, niin no nyt se. Ja se saattaa kuulkaas ihan toimiakin. No. Tuli oikein kaukosäätimet ja kaikki. Tällä saa maksimi voiman näköjään jätettyä muistiin ja mitä kaikkea. Katsotaan. On muuten Isutsuun uudet talvirenkaat tuli tänään ja tänään on siis maaliskuun 5. päivä, että ihan silleen hyvään aikaan. No, onpahan ensi talveksi sitten valmiin. Se onkin vähän täys jäätä nyt. Täytyy varmaan vähän kopsutella sitä, että mun mielestä olikohan tää 680 kiloa tää. Ei kun 550. Tilavuus oli 650. Joo. Siellä nyt varmaan useamman 10 kiloa jäätä ja lunta. Suunnitelmien muutos, otetaan toi kuokkakauha, kun se on ihan puhdas, niin se on itse asiassa 50 kiloa painavampikin. Koitetaan sillä. Tarvii hakea vähän lisää ketjuja, että saa tohon kuorma-ajaan sitten jotenkin liitettyä sen.
Sitten vaan ketju kiinni. Katsotaan. No niin. Katsotaan. Nyt näyttäisi 464. Elikkä siitä puuttuisi niinku 135 kiloa. Vähän nyt pistää kyllä mietityttämään. Koitetaan laskea alas ja uudestaan. Kyllä se on sama. $532. Katsotaan, jos mä kopautan sen tyhjäksi, että miten se sitten näyttää. Kyllä nyt vähän vaikuttaisi siltä, että näyttää kyllä liian vähän, mutta kuinka paljon, niin se on vielä vähän arvotus. Tietysti nämä ei ole uusia kauhoja, että kyllähän niistä on matskua kulunut pois jo, mutta että ihan noin paljon, niin no vaikea sanoa. Mutta katsotaan nyt, jos me putsataan tää tästä, niin mitä se sitten näytti. Ei se välttämättä kaukana oo toi. Meinaan, tän pitäisi 600 kiloa nostaa maksimietäisyydeltä ja se on varmaan sillä 230 baarin paineella ja se ei jaksanut nostaa sitä kauhaa tuolta, kun toi oli ihan ulkona toi jatko. Neljä, 6, 7. Elikkä mitä se oli? 536 siinä oli aikaisemmin, elikkä vajaa 60 kiloa. En tiedä, voi olla, että siellä sen verran oli vettä ja jäätä tuolla kauhassa. Mutta tääkin näyttäisi niinku
83 kiloa vajaaksi toi paino. No, ei me oikein sen tarkempaa, niin mulla ei oikein taida olla mitään semmoista, minkä painon mä tietäisin ihan tarkalleen, niin vois sen koittaa vielä tarkastaa. Mutta mennään näillä. Tai ennen kuin aletaan sen kummemmin mittaan, niin mitataan noin paineet tosta traktorista, että paljonko sieltä tulee. Näettekö te siitä? Ja te varmaan näette. Mä menen tonne hyttiin ja pidän tän mikin tossa rintapielessä, niin katsotaan vähän. Nyt on tyhjäkäynnillä. En näe ihan täältä paljonko näyttää, mutta tosta vähän kierroksia. Nyt on 1400. 1500. 1600. Täytyy katsoa nauhalta nyt mitä ne näytti. Sehän oli yli 200 paaria, sehän oli tyhjäkäynnillä jo 200 paaria, että kyllä siellä ainakin paineita tuntuu tolleen olevan, jos ilmoitettu on 190, niin kyllähän paineet ainakin on kunnossa. Joo. Sitten me voitaisiin ruveta mittaa. Mulla tuli semmonen asia mieleen, että voihan mä nyt itelläni ton mitata ton. Mä käyn puntarilla tuo sisällä ja katon paljonko rytkyt päällä painaa ukkoja. Sitten roikkuun tohon vaakaan, että paljonko se sitten näyttää. Niin kyllähän me silleen päästään ainakin johonkin tarkkuuteen. Että tietysti se varmaan se tarkkuus pienenee, kun painoa tulee lisää, mutta koitetaan nyt semmonen vielä. No niin. Nyt on käyty puntarilla sitten ja tämmösen tangon kanssa, mitä ajattelin käyttää kahvana, niin puntari näytti 90,7 kiloa. Ja se on semmonen perusvaaka, että kyllä mä nyt oon pitänyt aika tarkkana sitä. Niin katsotaan mitä tää näyttää. Tässä taisi olla joku tarkkuusmoodikin. Sitä on kyllä tieteellistä settiä nyt tää touhu meinaa. Yhdeksänkymmentäkö se näyttää? Joo. Meinaa voi VTT tulla sitten multa kysyä neuvoa, kun tarvii niitä Higgsin bosoneita mittailla meinaan. Kyllä täältä tarkkuutta löytyy. Me ollaan nyt ainakin aika lähellä ton suhteen, että kyllä me nyt luotetaan siihen mitä se näyttää. Ja
mennään sen mukaan sitten. No niin, mulla on tässä tämmönen hyvä vastapaino. Se on tommonen portaalijalka, liikennemerkki portaalijalka. Se painaa joku vähän päälle 3 tonnia, niin se ei näillä nostureilla kyllä liiku mihinkään. Mulla on tässä mitta. Mitataan tästä paljonko on tonne matkaa ja sit voidaan vähän siirtää lähemmäs tätä vielä ja mitata uudestaan. Ja sitten loput mittaukset tarvii varmaan tehdä silleen, että pannaan ketju tonne kärryn palkkiin kiinni ja saadaan sitten katsottua, että mitä se ihan vierestä nostaa. ,8 metriä oli. Näytti 1400 olevan ne kierrokkain noin paineet jo maksimissaan. Paljonkohan siellä nyt on, kun ei näe yhtään. Koitetaan vähän kääntää. Noniin. ...541 kiloa. 5,8 metristä. Ja vähän lähemmäs, niin katsotaan mitä sitten sanoo. Nyt on 430, eli ollaan 1,5 metriä lähempänä. ...741 kiloa. 4,3 metristä. Mehän unohdettiin muuten nyt testata toi taittopuomi, että mitäs se näyttää. Katsotaan, nostetaan se katolla. Toi päästää jo toi ison puomin sylinteri. ...965 kiloa taisi olla. Mitäs tää taulukko sanoo? 4 metristä 1020 kiloa, että kyllä se aika hyvin pitää kutinsa, jos siihen lyö 20-30 paaria lisää painetta vielä, niin kyllä se sen verran voi ollakin. Joo, sit tarvii tuota kärryä vähän tyhjentää, että päästään mittaamaan uudestaan tai lähempää. No niin, elikkä tää Sermistä seuraava on 2 metrin päässä, toi on 3 metrin päässä. Toi varsinaisen rungon viimeinen on 4 metrin päässä, eli mitataan tästä ja tosta. Toi on metrin päässä, sitä meidän ei tarvi, se on niin lähellä. Niin saadaan niistä sitten noin voimat selville. No niin, katsotaan mitä tapahtuu.
937 kiloa. Täytyy vähän kääntää teille tota kameraa, se on pikkasen liian alhaalla. No niin, katsotaan sitten mitä se tuolla puomilla nostaa. No, taittopuomilla. – 959. No nyt on 1072. Me vähän lasketaan tätä ja vedetään vähän viinosti. Toi päästää toi taittopuomin sylinteri nyt kun se on noin nipussa niin sanotusti. Toi koitetaan tohon seuraavaan välipalkkiin toi kiinni. Pääpuomilla 490, ei kun siis 849. Taittopuomilla 950 ja päästää toi pääpuomin sylinteri jo. Voitais koittaa vielä semmoista juttua. Tossahan on nyt kaiken maailman geometria-hommia, että se tietyssä asennossa, puomin asennossa nostaa enemmän tai vähemmän tietyllä korkeudella niin poispäin, niin tehdään sillä lailla, että pistetään nämä ketjut nyt vähän pidemmäksi ja katsotaan mitä se sillain nostaa. Elikkä nyt meillä on tuolla ylempänä toi kourani. Katsotaan mitä se nyt näyttää sitten. Mä en nyt sitten näe, että tää on nyt toisinpäin, mutta te varmaan näette. Nyt on se mitä pääpuomilla nousee. Ja nyt sitten päästään jo pääpuomi kun taittopuomilla nostaa. No niin, siinä oli semmoiset mittaukset, eli mitäs siinä oli? Vähän vajaa 900 kiloa ja vähän päälle 1000 kiloa sitten, mitä se nosti tuolla taittopuolella. Meillä taitaa nyt olla yksi mittaus enää tekemättä ja se on sitten mitä maasta nostaa maksimiulottuvuudelta, niin se me voitais varmaan tehdä tuolla kauhalla, kun se näette, että se ei sitä jaksa maksimiulottuvuudelta nostaa, niin
koitetaan sitä vaikka silti. No niin, nyt ollaan sitten maksimiulottuvuudella. Niin katsotaan mitä tää näyttää. ...446. Katsotaan jaksaako toi taittopuomi nostaa yhtään enemmän. Just ja just jaksaa melkein nostaa ilmaa. Katsotaan jos koitetaan vähän fuskata. Vielä nousee ilmaa. ...467 kiloa. Elikkä me ei nyt ihan onnistuttu siinä, että se on vähän liian kevyt. Ja mulla on tossa kyllä painavampi kauha, niin otetaan se. Tossa on toi ojakauha. Siellä taitaa itse asiassa olla toi mun halkomaterä vielä kyytissä ja joku pöllinpätkä. Toi pelkkä kauha. Me yhdellä vaalla on se yhdellä pajalla mitattu, missä toi on toi kiinnike vaihdettu ja se taisi olla jotain 850 kiloa sitten siellä on toi, niin kyllä se reippaasti 1 tonnia painaa tolla varustuksella, niin se kyllä pitäisi riittää. Mun täytyy varmaan ajaa vähän eteenpäin tätä, että mä saan sen maksimiulottuvuuden tähän. No nyt pitäisi painon riittää. Neljä, 3. Sitten koitetaan vähän tolla. No ei se paljon siitä noussut. Taisi 500 käydä. Katsotaan, vedetään puomia vähän sisäänpäin. ...516. Toi päästää taas toi pääpuomin silinteri. Paljonko me saadaan siihen, että me vähän... 600, 700... Kato. Nyt on jatkopuomi ihan sisässä ja 728. Semmoset mittaukset meitillä oli tällä kertaa. Niin. Kyllähän se nostaa. Mä vaihdan kohta tuon oman kärryn takaisin perään, niin tehdään samanlaiset mittaukset sillä sitten, niin päästään vähän vertailemaan.
No niin, Krapanilla olisi testailtu tältä erää ja mä kerron siitä sit loppumietteet vähän myöhemmin, mutta pannaan toi farmi perään ja tehdään ne samat mittaukset mitä tehtiin tällä kärryllä. Oli vähän toi jalka mennyt tonne jään sisään. No niin, katsotaas. Herääkö tää parin kuukauden horroksesta? Tarvii toi kourakin vielä vaihtaa, kun siellä on toi risukoura, niin täytyy vaihtaa sinne toi tavallinen koura vielä paikalle. Kyllä maar toimii kaikki. Hyvä niin. Ei se vähän helpompi laittaa perään kuin toi Krapani. Kauhea määrä tilaa täällä hytissä, kun ei ole niitä kauheita kahvoja. Koitetaan tehdä tää vähän sillain helpommin. Ai, ei se on vaikeampaa. Mä luulen, että me ollaan aika lailla valmiita testiproseduuria varten. Sama kuvio kuin viime kerrallakin. Siinä on nyt sama 5,8 metriä tuosta nosturin jalan keskeltä niin tohon ne koukkuun ja sitten taisi olla 4,3 ja 3 metriä. Ne me taidettiin mitata ja maksimiulottuvuus. Niin. Mä en nyt niitä määriä tai kiloja muista Krapanista, mutta mä voin laittaa ne vaikka tähän sitten näytölle johonkin. Tässä on meinaa mennyt nyt pari päivää välissä, kun mä sen Krapanin kanssa tässä mittailin, niin ei muista enää, että paljonko oli mistäkin matkalta niin kiloja, mutta otetaan nyt tästä eka ja lähdetään siitä sitten tulee lähemmäs, niin katsotaan paljonko tää nostaa. ...541. Katsotaan jaksaako toi taittopuomi nostaa, mitä siinä oli, 700 jotain. Sitten taisi olla se 4,3 metriä, niin katsotaan se sitten seuraavaksi. ...4,1. Me saadaan, kun me käännetään
aisaohjausta vähän keskemmälle, niin saadaan se täsmäämään. Nyt nostaa pääpuomilla 763 ja taittopuomilla nousee 900. Niin alkaa päästään toi nostopuomin sylinteri taas. Katsotaan sitten saadaanko me tää ei kyllä jaksa nostaa tätä maksimietäisyydeltä enää, se on ihan saletti, mutta katsotaan saadaanko me tää niin kauas, että saatiinhan me se. Nyt on puomi ihan suorana. Tän ei pitäisi speksien mukaan nostaa maksimietäisyydeltä kuin 300 jotain kiloa. Ilman kouraa ja pyörittäjää, niin ei varmaan ihan hirveitä lukemia saada siihen, mutta katsotaan mitä se näyttää. 278 siinä on. Nostaa tuolla pääpuomilla. Ei se kaukana oo. Katsotaan mitä se nostaa tuolla taittopuomilla. Ei taida nostaa paljon enempää. 240 kiloa. Nostaa vähemmän, no se on kyllä nyt niin suoranakin, että joo. Sen verran se nostaa. Koitetaan vielä silleen, nostetaan se 6,6 metriä, eli tohon mihinkä Rapanissa oli maksimiulottuvuus ja katsotaan mitä tää nostaa siitä. Otetaan toi sama betoni painon vastapainoksi, täytyy nyt vaan mitata se etäisyys siihen. Vähän meni liikaa kuin 7 metriä. Ai. Silmälääkäri. No nyt on 6,60. Jää just ton kauhan taakse, mä en näe mitä siellä lukee, mutta te varmaan näette. Nyt on mitä nostaa tällä pääpuomilla. Ja nyt sitten taittopuomilla. Pikkusen päästää jo toi pääpuomin sylinteri. Ei paljon. 3 metriä on just tossa telin edessä. No kyllä me siitä saadaan mitattua. Pääpuomi on nyt, ei nyt ihan pystyssä. Se on 796. Ja taittopuomi on nyt vaakasuorassa. Se nostaa 500, ei kun 959. Onkohan se muuten vähän takakenossa nyt? Nyt
Ton tää pääpuomi olla ihan pystyssä. $862. Joo, otetaan sitten uudestaan vähän lyhyemmällä ketjulla. Ja taas se ketju on siinä näytön edessä. $940 ja $989. Nyt on 1025. Siinähän ne taisi ollakin sitten kaikki mittaukset. Nonni, siinähän niitä oli mittauksia kerrakseen. Ja tässä nyt nähtiin vähän sitten, että mitä tämän koko luokan nosturit nostaa. Aika hyvinhän nämä nyt on vertailukelpoisia, kun traktori on sama ja vaaka on sama. Niin silleen vertailukelpoisia keskenään, että totuudesta nyt en tiedä sitten kuinka lähellä tai kaukana ollaan, mutta en mä nyt usko, että ihan mettässä. Joo, mutta ei varmaan tähän videoon tän enempää. Ottakaahan kanava tilaukseen, jos kiinnostaa, ja voi käydä kurkkaa Instagramin puolella. Siellä tosin on ollut nyt vähän hiljaisempaa viime aikoina, mutta kyllä sinnekin aina välillä jotain päivittyy. Mutta tää oli tässä, niin katsotaan mitä sitten ensi kerralla keksitään. Se on moro.